Tervetuloa Bonne-keittiöön. Seuraavaksi valmistamme omenasoseesta ja pikahyydykkeen jauheesta paiston kestävän täytteen, mitä voi käyttää esimerkiksi vaikka pullon sisällä. Eli 150 grammaa omena, 150 kermaa, 300 grammaa nestettä, mihin me käytetään sitten 3% hyydykejauhetta. Sokeria voi laittaa maun mukaan. Sen makeusasteen siihen haluaakin. Niin käytämme 3% hyydykejauhetta, eli tähän tulee nyt 12 grammaa. Kanelia ja kanelia kardemummaa. 2 grammaa kanelia, gramma kardemummaa. Keitellään neste seos yhteen ja sekoitamme sitten sen jälkeen hyydykejauheen siihen keiton jälkeen. Keitetään sen verran, että neste kiehahtaa ja sitten sekoitetaan, laitetaan sinne 30 grammaa voita. Ja jauhe. Ja sekoitetaan vaan, miksataan. Näin saatiin paiston kestävä omena täyte. Nyt kun omena täyte on jäähtynyt, voidaan pursuttaa se tuonne pullon sisälle. Tää nyt voi laittaa muuallekin, mutta tällä pullaan tää aika hyvä. Pieni reikä, niin saadaan pullan pinnasta läpi ja semmonen hyvä täräys tuonne pullan sisälle ja sen jälkeen tuote on valmis uuniin. Ja sitten uuniin.